Ai niin, pitää mulle laittaa sitten kellokin käyntiin vielä, sori. Ota molemmat kädet täyttöön. Oliko siinä? Nyt! No niin, me mennään. Joo. No lähtiset. No niin. Olisiko se yhtään isompaa? No ei, ne on näitä. Lämpöisempi on. Otatko sä näitä vielä päälle? Joo, saanko jostain lisää? Onkohan sähköpostiosoite? Onko sulla avaimia? Tarvitsetko sä autoa? Onko tää Anna mulle? Eikä ne meille anna mitään. Saitko sä kahvioon? Joo, kyllä. Kuka sinne tuli? Tuliko se Markku? Ei. Meidän Markku. Joo, ei Markku täällä, mutta ei Markun pitänyt vissiin tulla. Aha, joo. Saadaanko myökin mukaan noi? Tää on mulla täällä ei ole semmoista pienempiä. Sä otetaan jotain pysyä. Nyt se tuli punainen. Nyt se kuvaa. Kyllä. Jos liikuttaa niin aika hitaasti, liikuttaa sitten mukavasti sitten katsoa sitä. Ja tosta sitten menee kiinni, laittaa lukun. Niin. Hyvin mäkistä maastoa, 50 metriä korkeuserot, tuskin kukaan tekee ennätyksiä, mutta tämmöisiä extreme-tapahtumiahan kaivataan ja ne on tässä tulossa. Siis yhteen suuntaan 5 kilometriä, siellä kääntöpiste, takaisin tänne 5 kilometriä, se on 10 kilometriä, 3,3 ja 6,7 kilometrin kohdalla on siellä sitten evästä juomaa tuolla matkan varrella. Illan päälle tuu lisää. Mä koittanut valakosipulia syödä, ettei nyt oikein paljon mua söisi. Täysillä heti alusta lähtien. Onko se ei tarvitse? Niitä ei saa aina juosta.
Puolimaratonilla ja maratonilla on sitten sen viimeiset reilun 2 kilometrin kääntöpaikat tuolla. Eli maratonilla käännetään siellä reilun kilometrin jälkeen ja reilun puolen kilometrin jälkeen sitten puolimaratonilla tulee oikea matka. Lähtöön aikaa 3,5 minuuttia suurin piirtein. Sieltä tulee numero 36 ja voittaa kisan. Joo, nyt meni väärältä puolelta diska. Lähtöön aikaa 3 minuuttia. Joukoruussa ampuu sitten sitä lähtölaukauksen. Ja sieltä Pekka Tervanen juoksun isä saapuu, tulee 2 minuuttia aikaa antaa viimeinen ohjeet kilpailulle. Ohjeet on kyllä annettu, mutta kannustusta. Ruuki kuivaa, että palaa. Joo. Kuusalla missä se mikrofoni? Varmaan paljon ampuu haulikkoon. 2,5 minuuttia lähtöön. Voi ryhmittäytyä sinne hyville asemille. Kiitos Alpo. Pekka kävi pelittelemässä tässä 2 kilometriä eli 19 enää vissiin jäljellä, kun puolikkaan mennään tänään juosta. No, lähdetään tässä 2 kokonaiselle. Tämä on edestakainen reitti virallisesti mitattu, ehkä kaikki olette ohjeita lukenut. Jos jollakin on vielä kysyttävää, niin käsi ylös. Punaisella nauhalla merkitty, kilometrit on merkitty. 2,5 kilometrin jälkeen on hankala heinikko, kivikko, liukasta, lätäkköä, varokaa. Ettei tarvitse helikopteria tilata noutamaan sieltä reitin varrelta. Ei tässä varmaan muuta kuin toivotan teille oikein ratkaisa matkaa ja huoltopaikkahan 3,3 ja sitten paluumatkalla se sattuu silloin 6,7 kohdalle, että siellä on urheilujuomaa ja vettä. Ja maalipaikalla on myös sitten banaaneja näiden tarjoilujen lisäksi. Aika mukavasti enemmän lähtiöitä nyt kello 17 kuin viime vuonna, että saan nähdä paljon tulee sitten kello 20 niin sanottu virallisen lähtöön, johon on aikaa sitten 3 tuntia. Ja niin tässä humaani käytäntö, jos olette ilmoittautunut maratonille, mutta jostain syystä joudutte 10 kohdalla lopettamaan, ilmoitatte vaan teomitse, että leikki loppuu tähän, niin saatte mitalia, kunniankirja ja kaikki palkinnothan meillä arvotaan. Ja jos on 10 ilmoittautunut ja päättääkin, että juoksenkin 50, niin ei muuta kuin sanoa tässä kääntöpaikalla, että jatkan vielä 40. Niinkin päin. Kiitos. No niin, kiitos ohjeista. 40 sekuntia. Ei diskata, vaikka menee toiselle puolelle. Puoli minuuttia. Viisitoista. 10. 5. Ja nyt tuli paukku ja siitä tuli lähtö. Onnea matkaa. Menkääpäs nyt kaikki tuohon järjestykseen. Niin... Älä nyt kun meillä on täällä tämmöinen hurja arvonta. Ai teillä on semmonen kesken. Vilunkia. Te ette tiedä kenenkä numero mä täältä. Menkääpäs nyt siihen ja otetaan Pekalle kuvaa tästä. Painotettu arvo. Joo, erittäin. Onko pitkä valotusaika, niin Joo, ei tää on videokuvaa. Et nyt teräviä kommenttia.
Ja vilunkia ei pelata. Ei. No niin, eiköhän tää riitä. Kiitos. Täällä on työskennellyt. No niin, tässä on meidän kahvin myyjä Alina. Tuoreiden pullien ja kahvin kerran. No niin. No niin, Lakomäen metsäkartanon isäntä. Pasi Kauppinen ja kannustusjoukko ja Mauri Aino Erkkinen. Tässä Lakomäen metsäkartanon pihamaalla, joka on hyvin nätisti laitettu. Eihän sä ääntä sinne laita. Totta kai. Jos väistätte, niin saadaan tuon videokuvaan. Monta penkkiä täällä. Ei saanut tarpeeksi, ei tuokaan. Pekka tulloo. No niin, se on tämän verran jäljessä, se oli sen poika. Siinä tahalla on vähän kovaa, että eka kypi, se on hyvä, että kympit Ei lähe. Ei lähe. 50. Hyvä ilo jatkuu. Tervetuloa takaisin. 10 kilometriä, se Tässä on juomaa ja banaania. 217, 55, 39 aika. Hyvä. 57, 04. Hyvä tänne. Se on vettä joo ja sen puolen mukin. Alinalta kahvi tässä vaiheessa. 10. Aivan,
Oli. Ei, tää jatko ihan. Se on käynyt, se on täynnä. Maulin oli suuri. 203 kertaa. Paljon lähtiöitä. Mitkään ei ole sun hirveän lujaa. Maraton. Joo, maraton. Joo, hyvä Pekka. Toisaalta sen tiesi silloin, kun oli eka kerran käynyt tässä, että lähti takaisinpäin. Jes, sen tietää. Puolituntia oli pois. Ei kala. On niin kuva vauhti. Mä menen vielä niin. Vielä jatketaan. Joo. Tämähän on lisää. Sinikka! Juokse kiinni. Missä on maaliviiva? Täällä. Siinäkö alkaa se kolot alaspäin? Onko se tuon vähän sinne takana?
Et sano, että nyt viimaa. Ai jaha. Pekka ottaa jonkunlaista. Suomeksi sanottuna 2 tuntia. Niin, mä laskin. No niin. 2 tuntia. Sä tiesit. Siinä urheilujuomaa täällä on vettä. Että... Ja jos ei olisi varmasti ruvennut hyttyyttämään, niin olisi vähän nopeampaa. No joo, kohta on kato uusi lähtö, niin Joo, pannaan varvas kohille ja sitten juokset. Istunut autosta oikeastaan 5,5 niin. Se on ensimmäinen kilometri aika suoraan tuosta. Joo. Alkuverjastelu 5 minuuttia autossa. Niin. Mutta ei vielä pohja vähän jumissa. Voisimmekin arvostaa eikä. Siitä kun lähtee tarpeeksi hyvin. Ei tiedä vielä ihan. Niin, se näkee matka. 2 minuuttia. Se on 1 autopiste matkalla. Joo, menopaluu. Joo. 3,3. Joo. Täällä on. Joo. Sitten kun ilta pimeinee, niin palvelu huononee. Että itse palveluperiaatteessa. Sade vettä. Täällä on Valvattua pois suunnilleen. Hermeet on täällä, kaikki on käytettävissä, mutta siellä voi joutua itse ottamaan sieltä. Mikä saat pitäisi kertaa sitten tässä syntikohdalla? Niin on tämä linja, missä on se viiva, niin siihen käy kääntämään viiva. Antakaa tilaa maaliin tulijoille. 2.59 menee. Ei, viivalle vaan, kohta lähetään. Samassa ajassa kyllä. Isketaanko, jos lähtee tältä puolta kolme? Saa lähteä, kato siinä on tasoitus on siinä. Ei, 2 tasoitus tulee siinä. 15. Viisi.